Juuso on herrasmies, vie naiset syömään. Se tarjoaa kahvia, jatskia ja vien johonkin syömään. Juuso tykkää, naiset tarjoaa. Juuso herrasmies naiselle, se pitää olla. Mä en koskaan nähnyt tommosen hyvä tyyppi kuin Juuso. Juuso on herrasmies tarjoaa naiselle. Se on niin hyvä tyyppi. On niin hyvä tyyppi. Tosesta mä tykkään, kun Juuso herrasmies tarjoaa naiselle. Juuso tarjoaa naiselle.